yhteistyössä. Toni Koivisto, tänään 2-0 tappio Zürichissä. Tilastojen valossa ainakin, kyllä pelissä mukana olitte ihan hyvin. No, kyllä me varsinkin me eka erä oli meillä tosi hyvä, että se oli ihan tasainen ja meillä oli siinä pojat kyllä tehdä johtomaali, mutta ei sitten saatu ja toinen ja kolmas erä sitten oltiin vähän niin kuin takaa-ajajina koko ajan ja vastustaja pelasi kyllä hyvin, että hyvä joukkue oli vastassa, ettei sieltä niin kuin mitään pois. No se, että ollaan se niiden alivoimamaali, niin aika ratkaiseva rooli siinä. Näin, no joo, totta kai on se selvää, että alivoimalla tai ylivoimalla ei sais missään nimessä päästää maaleja omiin, mutta joskus kiekko pomppaa lavaa yli ja siinä nyt kävi tälleen ja vähän huonoa tuuli oli silleen mukana siinä maalissa, mutta ei se nyt siihen kaatunut, että kyllä meillä olisi pysty tekemään maaleja tuossa perissä. Kolmannen erän lopussa vielä tarjottiin hyvä paikka kavennuksenkin, mutta tänään ei vissi oikein toi ylivoima lähtenyt toimimaan. No joo, ensimmäiset ylivoimat, tietysti meillä ylivoimakoostumukset on vähän muuttu tähän peliin, niin sinänsä oli vielä vähän hakemista, mutta mun mielestä ainakin meidän ylivoimaisen jälkimmäinen ylivoima oli hyvä ja siinä oli muutama hyvä paikka, että sitä pitää työstää vielä, että ei se missään nimessä niin kuin valmiskaan. No mitä pelistä jäi käteen niin kuin yleisesti? Varmaan jotain positiivisiakin asioita. No eka erä totta kai niin kuin päällimmäisenä jäi mieleen, että oli meiltä hyvä lähtöpeli, hyvä valmistautuminen. Sitten tietysti täytyy antaa tunnustusta vastustajalle, että siellä oli kyllä kova joukkue vastassa, että varmaan ihan Euroopan yksi kärkijoukkue. Yleisöäkin oli ihan mukavasti 4000, millaista meteliä pidettiin? No kyllä siellä tämä faniporukka piti aika hyvää meteliä koko ajan, että ihan hyvä tunnelma oli kaiken kaikkiaan, että varmaan yksi parhaista CHL-peleistä. No tässä nyt muutama päivä väliä ja sitten pelataan Saksassa seuraavaksi, niin muutamat hyvät treenit ja sitten vallottamaan Saksaa vai? No joo, totta kai. Tässä nyt palautellaan ensin tänään vähän ja varmaan huomennakin vähän palautellaan, käydään jäällä ja maanantaina tai huomenna lähdetään sitten Saksaan päin ja siellä treenaillaan ja valmistetaan sitten tiistain otteluun, että siitä ehdottomasti voitto olisi otettava.